Kuda, hyvää päivää, bonjour. Keitä olemme? Ruotsi, ruotsin kieli, ruotsin kuninkaalliset. Här vi stolt över någon, något. Olemmeko ylpeitä jostakin? Muistakaamme, että ruotsin kuninkaalliset olivat vain Ranskan tallipoika kenraaleita. Aivan kuin Otto Ville Kuusinen Suomelle Terijoen hallituksen johtaja. Ei ole sijaa Suomella, jollei suomalaiset vaadi ja vaali oikeuksiaan omassa maassa. Puhukaamme suomea. Inte svenska, inte engelska, inte franska. Minä kiitän. Nostakaamme katse kuin keisari Bonaparte. Ses vi européen. Olkaamme eurooppalaisia. Muistakaamme, Napoleon toi lapsen oikeudet eurooppalaisiin lakeihin. Ennen Napoleonia jokaisella isällä oli oikeus tappaa lapsensa. Napoleonin aika toi muutoksen. Samoin Hitleri toi Israelin juutalaisvaltion keskuuteemme.